Moi ja tervetuloa. Okei, mietitäänpä hetki koulua ja tiedettä. Ne tuntuu jotenkin itsestäänselviltä, ikiaikaisilta, eikö niin? Mutta mitä jos mä kertoisin, että ne on itse asiassa yllättävän tuoreita keksintöjä? Aivan koko se järjestelmä, jota me pidetään annettuna, koulu ihan kaikille, tiede oikeana ammattina, se luotiin vasta 1800-luvulla. Katsotaanpa, miten se oikein tapahtui. Ja tästä päästäänkin itse juttuun. Mieti tätä. Entä jos tieteilijä ei aina ollutkaan mikään oikea ammatti? Kuulostaa ehkä vähän oudolta, mutta vastaus tähän vie meidät kahden ihan valtavan mullistuksen äärelle, jotka tapahtuivat 1800-luvulla ja jotka oikeastaan rakensivat koko meidän nykymaailman perustan. Eli ennen kuin nämä mullistukset pisti kaiken uusiksi, maailma näytti todella erilaiselta. Unohtakaa siis ihan täysin luokkahuoneet ja labrat. Kurkataan, millaista oppiminen oli suurimmalle osalle ihmisistä ennen 1800-lukua. Maailma oli siis todella jakautunut. Pienellä, varakkaalla eliitillä oli varaa palkata yksityisopettajia, jotka opetti klassisia kieliä ja filosofiaa. Mutta valtaosalle ihmisistä koulutus tarkoitti jotain ihan muuta. Ammatin oppimista työtä tekemällä, yleensä oman perheen parissa. Siis ihan kaksi täysin eri maailmaa. Ja tämä luku on aika pysäyttävä. 1800-luvun alussa noin 85% eurooppalaisista ei osannut lukea. Tieto oli siis todellakin vain harvojen herkkua. Jotain isoa oli siis selvästi tapahtumassa. Ja pian. Ja siitä se sitten lähti. Ensimmäinen suuri mullistus. Koulutus. Syntyi aivan täysin radikaali ajatus siitä, että oppiminen ei olekaan etuoikeus, vaan oikeus, ja että sen kuuluisi olla tarjolla ihan jokaiselle lapselle, riippumatta siitä, mistä perheestä sattuu tulemaan. Yksi tämän liikkeen tärkeimmistä tyypeistä oli amerikkalainen Horace Mann. Hänellä oli tosi selkeä visio. Julkinen koulutus on suuri ihmisten olosuhteiden tasa-arvoistaja. Tämä oli aivan uusi demokraattinen ihanne, jonka piti antaa kaikille mahdollisuus pärjätä elämässä. Ja tämä idea levisi kuin kulovalkea. Tämä ei ollut mikään yhden maan juttu. Preussi näytti mallia jo 1819 ja tosi nopeasti perässä tulivat niin Yhdysvallat, Britannia kuin Ranskakin. Vain muutamassa vuosikymmenessä ajatus ilmaisesta ja pakollisesta koulusta valtasi koko läntisen maailman ja muutti sen ihan pysyvästi. No ihan samaan aikaan, kun tämä koulutuksen vallankumous oli käynnissä, tapahtui toinen, aivan yhtä iso mullistus. Tiede muuttui siitä, mitä se oli ollut, varakkaiden herrosmiesten utelias harrastus, järjestelmälliseksi, ammattimaiseksi työksi. Ennen 1800-lukua ei siis ollut olemassakaan mitään tieteilijöitä. Oli luonnon filosofeja. Nämä oli tyypillisesti varakkaita herrasmiehiä, jotka tutki maailmaa omaksi ilokseen, puhtaasta uteliaisuudesta. Se oli nimenomaan harrastus, ei mikään työ. Ja tässä tulee se todellinen ahaa-elämys. Itse sana tieteilijä jouduttiin ihan oikeasti keksimään. Sen teki William Whewell vuonna 1833, koska vanhat termit eivät enää vain riittäneet. Tarvittiin uusi sana kuvaamaan tätä täysin uutta ammattikuntaa, joka tutki maailmaa järjestelmällisesti ja ihan päätoimisesti. Tiede ei siis ollut enää mitään yleistä pohdiskelua, vaan se alkoi oikeasti organisoitua. Syntyi erikoisaloja, kuten biologia, kemia ja fysiikka. Perustettiin ammatillisia tiedeseuroja, ja mikä ehkä kaikkein tärkeintä, valtiot ja hallitukset tajusivat tutkimuksen arvon ja alkoivat ihan oikeasti rahoittaa sitä. Tieteestä oli tullut vakavasti otettavaa työtä. Okei, ja nyt päästään siihen, miten nämä kaksi isoa juttua, koulutuksen ja tieteen vallankumoukset, löisät kättä päälle ja loivat jotain aivan uutta, sen modernin akateemisen maailman, jonka me tänään tunnemme. Se pointti oli tämä. Ammattimainen tiede ei enää jäänyt sinne laboratorioiden seinien sisälle. Ei, vaan se tuotiin suoraan luokkahuoneisiin. Oppilaat eivät enää vain lukeneet tieteestä kirjoista, vaan he alkoivat tehdä tiedettä ihan itse, omin käsin. Ja siis tämä muutos oli ihan valtava. Jos sä menit yliopistoon noin vuonna 1820, sä opiskelit teologiaa ja retoriikkaa, mutta vain 70 vuotta myöhemmin lukujärjestys oli täynnä kemian labroja ja kokeellista fysiikkaa. Koko korkeakoulutuksen idea oli käytännössä keksitty ihan kokonaan uusiksi. No miksi tällä kaikella sitten on väliä meille, just nyt? No siksi, että me eletään edelleen tämän 1800-luvulla luodun mallin mukaan. Se on se pohjapiirustus, jonka varaan koko meidän nykymaailma on rakennettu. Mietipä ihan hetki. Koko meidän peruskoulusysteemimme, ne tiedetunnit ja labratyöt, se, että sä valitset pääaineen yliopistosta,
Ja jopa se, että me luotetaan tieteilijän ammattilaisena ja asiantuntijana, kaikki nämä ovat suoraa perintöä niistä 1800-luvun mullistuksista. Eli kyse ei ole siitä, että me oltaisiin vaan saatu vaikutteita tästä 1800-luvun mallista. Se on se kehys, jonka sisällä me opimme, teemme töitä ja ymmärrämme maailmaa. Se on niin syvällä meidän yhteiskunnan rakenteissa, että me ei yleensä edes tajuta sitä. Ja tämä kaikki jättää meille yhden ison kysymyksen. 1800-luku loi meille tehokkaan, mutta jo vähän vanhentuneen malli. Niin